Sinä kesänä satoi koko ajan. Aki Renni Harlinin elokuva. Pitkä puuma kesä. Voi että on sitten kurjaa tämä yksinäisen työmiehen elämä. Anteeksi herra, voisiko tälle ilmastoinnille tehdä jotain, kun täällä on niin kamalan kuuma? Koskettava tarina rakkaudesta ja intohimosta. Kauheen kokoinen meisseli. Saako sitä vähän kokea? Aki myöhästyy. Videotekijöiden odotettu uutuus sosiaalisissa medioissa kautta maan.